Mä en halua aloittaa ikinä mitään videota millään lailla ehkä, koska kaikki aloittaa ne aina jollain tavalla, niin sit mä vaan haluan ehkä aloittaa ne silleen, että Shivile! Ja tämä on sitten minulle. Kiitti Riina, kun teit minulle ruokaa. Minä menen tästä nauttimaan ateriastani. Minulla on kukkaset jääkaapissa. Hyvät kukkaset. Hei hei. Mä sain ihanalta isäni tyttöystävältä kukkasia uuteen kotiin. Se oli suloinen, kun se toi myös kisulle ruokaa. No nyt on tuopillinen vettä, se on 0,5 litraa. Tää näyttää ihan lonkerolta. Tää näyttää aivan lonkerolta. Mä voisin ottaa hörpyn tosta. Siis niin kun mä en tiedä miten mun pitäisi tehdä tää kukkajuttu. Ai perseestä, sä oot perseestä, sä oot perseestä. Hei! Siis tästähän tuli oikein niinku kaunis asetelma, vaikka niinku ite vittu sanoinkin. Ainut vaan, että tää Olvi täällä pillaa tän koko niinku tän tunnelman. Mutta nyt mä voin laittaa tähän mun sotkuselle pöydälle näin. Siis mulla menee hermo, koska niin, no joo, jep. Mä äsken kuvasin varmaan niinku vittu oikeesti 2 tuntia. Selitin kaikkea. Tosi fiksu. Ja nyt mä en muista enää mitään mitä mä oon selittänyt. Joten niin, kun mä käänsin tätä kameraa, niin tää oli vittu mun sormi osunut tänne stoppinappulalle. Minä enää muistan niitä minun 500 argumentteja, niin mitä mulla oli siinä aikaisemmassa. Hermeettisiä argumentteja. Hermeettinen. Kaikkea selitit, niin sä kerrot omasta itsestäsi. En mä halua kertoa omasta itsestäni. Mä oon 10V-tyttö. Mä pukeudun mieheksi ja käytän kumminkin ballerinatassuja. Käytän ballerinatassuja ja rintaliivejä. No mä rintaliivejä saattaisin tarvitakin, koska nää on semmoset riippurinnat, että jakka. Ja mun kissa nuolla ai niin, no tässä nyt näkyy muita, mutta no. Tästä myöhemmin lupaa kissa. Älä puhu musta noin kauneesti. Sitähän mä Mä oon kertonut itsestäni jo kaiken siinä ekassa videossa. Mä oon edelleen nimeltäni Aku, mä oon edelleen 23-vuotias. Mut sitä mä en ehkä kertonut, mistä mä oon kotoisin. Mä oon Pohjois-Karjalasta, Itä-Suomesta ja Nurmeksesta. Mulla ei ollut yhtä motivaatiota kuvata, kun mä laitoin sen eka videon, uppasin tubeen. Mulla ei ollut yhtä motivaatiota kuvata. Ja myöskin se oli toinen syy, että kun mä en osaa kuvata itteeni. Haluatko puhua tähän samaan, jotta selittää itsestäsi? Vedä kättössä. Ja mä tiedän kyllä, että mä näytän helvetin hienolle ilman meikki. Mä oon Anna ja minun kanava löytyy tubesta nimeltä Nannas. Elämä Nurmeksessa on mukavaa. Elämä Nurmeksessa on kamalaa. Aina kännistää darras. Se on mukavaa. No ei se kyllä oo. Huomaa tämä meidän ihana pituusero. Yksi on minun päätä pidempi. Mitähän sille voi ystävyyttä? Me on teletappi. Tälle vittu siellä mestyksessä. Mysteerimies lattialta.